All right. At first, a couple of words in English. At first, I need to say sorry because I'm going to do this in Finnish, because 99% of the people here are Finnish, and this presentation and workshop is mostly dedicated to the Finnish scene, and I'm wishing this could help at least especially the Finnish people to motivate to do City Music on Gold Tracker. Eli hyvää päivää kaikille. Nimeni on Flex, eli Antti Hannula. Mulla on mukana tänään tässä veljet Janne Hannula, Jangler. Edustamme käyttäjäryhmää Artline Designs. Ja nyt tässä varmaan tämmönen tunnin verran lähdetään hieman pureutumaan tuohon Gold Trackerin saloihin, eli miten sillä sitä musiikkia tehdään. Jos jollain tulee kysymyksiä, saa esittää, mutta voi kertoa, että ihan kaikkiin kinkkisimpiin kysymyksiin en itsekään pysty välttämättä vastaamaan. Olen enemmän tässä musiikin teossa niin sanotusti kokemusasiantuntija trendikkäästi kuin se, että olisi mikään hirveä perehtynyt siihen, mitä siellä tekniikassa välttämättä taustalla on, mutta tosiaan käydään ihan näitä perusjuttuja. Onko paikalla kuinka paljon jengiä, jotka ovat jo Goldtrackerilla jotain tehneet? Onko jonkun verran nousee käsiä, ja onko sitten on porukkaa tietenkin, joilla ei välttämättä ole hajuakaan, mistä täällä nyt tullaan puhumaan, mutta toivottavasti kipinä syttyy ja tulette tästä saamaan pikkasen sinne oman työkalupakkiin jotain pieniä juttuja sitten, millä homma olisi helppo lähteä alkuun viemään sitten. Mutta meillä toimii äänet. Ja niin, nyt tuossa kun Flex alkaa virittelemaan settiä, niin ajattelin nyt sanoa, että miksi ihmeessä mä olen tänne tuppautunut mukaan, niin mä tein ekan Goldtrackerin biisi, niin 2 vuotta sitten, niin mä ajattelin, että mä ehkä pystyn lähestymään tätä asiaa sellaisesta kulmasta toisin kuin tämä 30 vuotta sinäjämäätelyn veteraani tässä. Että ja runiehenä toimin sitten, kun kukset miten liian nopeasti, niin voi sitten vähän. Janne vähän jarruttelee sitten tarvittaessa. Joo, totta on varmasti se, että mä saatan hyppiä tässä sitten yli sellaisia juttuja, mikä oikeasti on tärkeitä, niin Janne sitten vähän pysäyttelee. Mutta hei, tietenkin kiva, jos jollakin on siellä omallakin koneella jo Goldtracker ladattuna. Tähän löytyy tämä ohjelma internetistä ihan hakusanoilla. Viimeisin versio taisi olla V2.75. Mä oon itse jumittunut tähän V2.72. Ja ei näissä nyt hirveitä eroja ole tullut tässä matkan varrella, mutta tämän ohjelmanhan on kehittänyt suomalainen Lasse Örni, Kadaver nimeltään, skene nimeltään, ja on tosiaan erittäin kilpailukykyinen työkalu musiikin teko Uusnepalla. Tämä tosiaan toimii Windowsin pohjalla, Mac-versiokin löytyy, ja tosiaan tällä pystytään tekemään suoraan SID-tiedostoja tai PRG-tiedostoja Commodore 64 käyttöön. Mutta hei, lähdetään pikkasen tekemään, sehän tässä on mukavinta, että saadaan jotain vähän kulmaan. Mutta kun tämä homma käynnistetään, se aina käynnistyy muistaakseni jopa tällaisella taululla, mutta Shift-Esc päästään meidän tämmöisen tilanne, jossa päästään joko optisoimaan kaikkia tai sitten aloitetaan koko homma alusta. Clear, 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 clear ja clear. Sitten pystytään vaihtamaan patternin pituuksia. Eli täältä tosiaan löytyy 3 patternia täältä ja rullataanpas ne tuosta vielä. Mä itse tykkään käyttää tätä 6-4 ja sitä pystyy leikkaamaan sitten mukavasti, mutta tosiaan tämän mittaisia. Niin kuin näette, meillä on tässä 3 kanavaa. 1, 2 ja 3. Eli patterneja tai channeleita tää 3 kappaletta. Mikä? Shift N. No niin, okei. Joo, ja sen verran tietenkin heti alkuun puolustukseksi, että mitään kauheita käsikirjoitusta ei ole tähän omaa kirjoitusta tekemään, mutta
on ollut vähän kaiken näköistä. Mutta lähdetään liikenteeseen, että miten täällä nyt ensinnäkin lähdetään juttua viemään. Ja ennen sitä vielä käydään nämä osat läpi, mitä täällä on. Tosiaan täällä oli nämä kanavat, kaikki kolme. Täällä ylhäällä meillä löytyy order list. Täältä me pystytään sitten ohjaamaan tätä itse kappaleen etenemistä. Ja täältä painetaan insert, saadaan lisää tilaa tänne ja deleteillä pois. Ja tänne pystytään sitten ohjaamaan, että miten tämä homma niin kuin kehittyy ja mitä patterneja täältä soitetaan kulloinkin. Ja hyvä vinkki tähän on, ainakin mikä itse olen huomannut, on tämä, että otetaan tähän alkuun jo heti vähän happea näiden kanavien välille. Itse tykkään käyttää passolinjat ja rumpusoundit yleensä tässä ykköskanavalla, jota tämä rivi ohjailee tässä, eli tätä sitten kakkosriville ehkä jotain arpeggiosoundeja, sointusoundeja, kolmosen mä olen yleensä pyhittänyt sitten melodioille tai joillekin tämmöisille muille sävelkuvioille. Mutta mä tykkään antaa niille tosiaan heti happea tässä pikkasen alkuun. Ja täällä kun seikkaillaan täällä orderlistin puolella, mennään tähän, painetaan shift ja enter, niin se vaihtaa heti sitten tänne ruutuun nämä oikeat patternit, mitä täällä mitä kontrolloidaan. Ja sitten kun lähdetään tekemään soundeja, lähdetään ihan jollain yksinkertaisella, painetaan tuosta hiirellä ja tähän voidaan nimetä sitten soundin nimi. Lähdetään tekemään ihan vaikka joku perus sahasoundi. Tietenkin attack ja decay toimii tästä, sustain release. Sitten tästä mennään tuonne wavetablein puolelle, mistä sitten siellä voidaan tehdä kaiken näköisiä kikkoja. Tästä kontrolloidaan sitten pulssidataa, mennään näin eteenpäin, laitetaan ihan vaan sustainia tuonne vaikka tuolle ja pikku release vaikka siihen. Ja tämä kontrakti on siinä kiva väline, että kun tämä wavetable näyttää nollaa ja sä teet uuden soundin, sä painat enteriä, niin se menee aina suoraan siihen sille riville, missä on tyhjää. Eli annapas tuohon nyt vaikka noin. Ja tänne wavetable, jos meillä nyt olisi tuossa tehty jotain, niin se meneekin tänne kolmoseen nyt sitten heti. Mutta me määritellään nyt tästä tämä ykkönen. Eli wavetable, se lukee täältä rivistä 1 nyt sitten tähän ensimmäiseen instrumenttiin tätä aaltomuotoa. Ja ihan tällä, tämä ei vaadi muita parametreja, täältä pitäisi jotain kuulua. Tässä kun ollaan tässä instrumentti edittitilassa, niin spacella sä saat sieltä kuulumaan äänen. Ja tuolta nähdään, mitä oktaavia soittaa tällä hetkellä. Shift ja tähti, tai tähti muistaakseni on tämä, mikä nostaa nyt sitten. Ja tosiaan sitten aina kun tässä editoinnissa tulee vähän niin sanotusti kinkkisiä paikkoja tai muita, niin täällä on hyvä ystävä, funktio nimeltään F12, joka päästään teille tänne sitten valikkoon, mikä kertoo sitten, että mitä milläkin näppäimellä tapahtuu. Täällä on sitten näitä patternikommandeja, eli patternikomentoja, mihinkä mennään hetken päästä. Ja tosiaan selitetty instrumenteista vähän juttuja. Tämä kannattaa ihan alkuun, kun alkaa tekemään, niin lukee ajatuksen kanssa ihan kunnolla. Ja tähän löytyy myös syvemmätkin ohjeet sitten sieltä Goldrackerin tiedostosta. Siellä on tosiaan ohjeistusta. Goldrackerin hakemistossa on hyvä PDF, missä on tiivistetysti tuo tärkeimmät kommentit. Mä olen jopa printtannut sen ja laminoinut semmoiset läpyskäksi, että voisit aina nousata sen vieressä. Joo, se on hyvä pitää siinä vieressä, kun lähtee tekemään, niin ei tarvitse koko aikaa edestä vaihdella ruutuja. Eli tässä tätä kuusiluisen aaltomuoto ja tosiaan tässä on sootut. Sitten meillä on triangeli. Sitten kohina 8.1. Sitten löytyy
pulssi, jolle me ei ole vielä määritelty minkälaista pulssiarvoa, mutta näytti soittavan kuitenkin. Lähdetäänpä tästä nyt sitten. Näköisenä pulssisaunit on kaikkein mielenkiintoisimpia, niillä saadaan hauskinta jälkeen aikaan. Lähdetäänpä tekemään tästä vaikka meille passosaunti. Mennään näin, me pidetään tossa noin, sitten haetaan tuosta sille pulssidata. Tässä tosiaan asetetaan jonkinlainen arvo pulssidatalle, että minne kohtaan pulssikäyrää se siinä asettuu. Range on 0-F. Oikeastaan täällä ensimmäisellä se voi olla vaikka 9 tai A, sillä ei käytännössä ole mitään merkitystä. Kasia on itse käynyt käyttää niin kuin aikoinaan ohjeistettu. Tämä toimii niin kuin tällä tasolla, eli no, näytän kohta. Joka tapauksessa meillä on nyt tässä ihan tämmöinen perus. Katsotaan, jos tällä pystyisi jotain soittaa. Ja tosiaan täällä pystyy jammailemaan täällä patternissa, kun painaa spacea, pääsee edit-tilan ja jam-modin välillä niin vaihtelemaan. Sitten näppäimistöllä pystyy soittamaan täältä juttuja. Mutta mennään sitten tuohon pulssikiertoon. Laitetaan tänne nyt ihan tämmönen. Painetaan edit, on aika korkeampi. Ja tosiaan F3:lla lähtee soittaa koko tätä yhtä patternia. F1:llä lähtee sitten koko biisi, mutta keskitytään tähän yhteen patterniin nyt hetken aikaa. Laitetaan pieni pulssikierto tänne. Se määritellään tässä seuraavalla rivillä sitten. Tuossa on laitettu, että mitä leviltä lähdetään liikkeelle. Määritellään tässä nyt sitten seuraavaksi, että mihinkä suuntaan lähdetään sitä pulssikäyrää viemään. Jos me lähdetään viemään sitä pulssikäyrää niin sanotusti vähän niin kuin alaspäin, niin me joudutaan vähentämään pulssidataa, ja se onnistuu tässä. Esimerkiksi jos me vähennetään yksi kerrallaan, pannaan tuonne arvoksi FF, ja sitten kuinka paljon se määritellään tässä. 10, 20 freimiä, 10, 40, nyt puhutaan tosiaan heksoista täällä, eli ne kerrotaan sitten, tai kääntyy sitten omanaan, mutta mä oon elänyt tätä heksadesimaalimaailmaa niin pitkään, että niin jotenkin niin luotaisinta jo. Mutta ihan käydään tämmöinen läpi tästä, katsotaan mitä tää tekee nyt. No se ei hirveesti vääntänyt tossa. Pannaanpa tänne enemmän arvoa. Nyt se vähentäisi 8. Nyt tapahtuu jo jotain. Nyt se vähentää 40 freimiä 10 askelta kerrallaan. Ja se pysähtyy sitten tonne. Nyt jos tää viedään ihan maaliin saakka, niin tehdäänpäs tänne vielä lisää. Nyt se pysähtyy sinne, nyt se on nollissa. Pannaan tähän 19, nyt se pysähtyy vielä sillä, että sieltä kuuluu jotain pientä narinaa. Mutta tehdään tähän kierto. Jätetään, anna vaikka toi F0, että se 40 freimiä, tai 40 freimin ajan se vähentää 10. Sitten kun lisätään, sitten se pitää olla positiivinen tuo lukema. Nyt se tekee kierron ylös, eikö alas ja ylös. Ja jotta se luupataan se kierto, me asetetaan tähän FF:n perään tällä kertaa 2. Eli silloin se hyppää tämän kierron jälkeen takaisin tänne kakkosriville. Siinä aika klassista sitisarvioita. Kyllä. Eli ihan nyt on saatu jo tommonen hauska soundi. Ihan nopea jippo tähän vielä, mitä muuta kivaa tällä voisi tehdä. Voidaan laittaa se kahdelle kanavalle. Ja ihan näytänpä teille tämmösen pienen jipon. Meillä on täällä speed table. Mennään kohta sen arvotuksiin tarkemmin. Mutta voidaan määritellä pieni transponointi alaspäin tälle nuotille.
Eli nyt kakkosrivillä on sama soundi, mutta se tulee aavistuksen, ihan aavistuksen alempaa. Se tekee aika hauskan tämmösen niistun teachun efektin tähän. Ja nyt mä sammutan tuon kakkosraidan. Kohta se alkaa taas uudestaan. Sitten jos laitetaan lisäarvoa tänne. Nyt rupeaa menee jo vähän liikaa sivuun. Mutta se, että kun se sivuaa pikkasen tuota toista nuottia, niin soundimaailma aukeaa huomattavasti. Ja tässä alastaa se ensimmäisen oikein määrä, että kuulostaa helvetin hyvälle. Tästä on musta aika biisi. Meillä on yksi tarvaa jäljellä, minä se keksitään siihen yhdelle, kun se on sitten biisiaikaa. Kyllä. Täältä käyttää harkitusti muille. Joo, yksi efekti on myös sitten, kun samanlaisia soundeja pyörittää rinnakkain, toinen tuolla oktaavin alempana, toinen oktaavin ylempänä. Silläkin saa mukavasti vähän lihaa muiden ympärille. Mutta tosiaan se... merkittävä ero. Mutta ihan jos tommonen kikka jäi muistetaan, niin vibraatto voidaan laittaa tälle soundille. Siihen me tarvitaan speed tablea. Jos halutaan, että vibraatto lähtee heti käyntiin, delayksi 1. Se tarvii joka tapauksessa tänne delayhin jonkin arvon. Sitten meillä on tämä vibraattoparameter, ihan sama homma kuin kaikilla muuallakin. Kun täällä on nolla, painetaan enter ja se tarjoaa meille ensimmäisen tyhjän rivin. Homma toimii esimerkiksi näin. No okei, okay, nyt meillä on passosoundi kyseessä, joka soi yleensä tosi matalalta. Me ei voida kauhean vahvaa vibraattoa käyttää siihen, joten... No mä näytän, miten tässä käy nyt. Noin, tosta. Huomaatte, miten kävi. Mutta kun mä soitan sitä... Että kuulette... Se on sama soundi soitettuna ylempään. Tässä korkeudessa tuo vibraatto kuulostaakin ok. Mutta tosiaan kun se menee alas, niin siinä on liikaa säröä. Mutta Goldrackerissa on semmoinen toiminto, joka riippumatta nuotin korkeudesta, se pitää vibraaton samassa. Ja silloin me tarvitaan tähän eteen 8. Mutta silloin myös vähän tämä arvomaailmakin muuttuu tässä. Itse en hirveästi käytä tätä, mutta... Pitkälti tämmöistä kokeilua. Sanois näin. Nyt tässä on aika vahva vibraatto, mutta nyt kun mä soittelen tätä eri korkeuksilta, se pysyy samanlaisena tämä huonota, riippumatta nuotin korkeudesta. Eli löytyy tollanenkin vaihtoehto tohon. Jos laitat sen vibraatto delay näytettä. Niin kyllä, joo. Tosiaan delay tähän vielä, jos me halutaan vähän niin kuin laulussakin. Kaikkihan tiedetään, että kun laulajat laulaa, niin paitsi joillakin on se vibraatto heti, mutta siinähän tapahtuu pieni viive. Ja nyt pannaan delayksi vaikka 10 tuonne. Niin kuulostaa näin. Pannaanpa kunnon delay. Niin kuin kuulette, se alkaa pienellä viiveellä toi vibraatio tuosta. Ja varsinkin melodioissa tuo delay on aika tärkeä osa sitä juttua. Ja joskus on niin, että se ei käy se delay sinne melodian
keskeisin korttiin, niin sitä voidaan myös sitten kontrolloida täältä patterista käsin. Mutta tässä musta tuntuu, että mä rupean taas vähän menemään liikaa eteenpäin tässä jo liian nopeasti, mutta lähdetään tästä passohommasta vähän rakentaa lisää. Ja annetaan olla tuo wavetableli tuossa ihan tolleen, mutta tehdään tänne passon alkuun sellainen pieni potkas. Mä näytän yksinkertaisimman tavan tehdä sen. Se voi olla ihan vaikka tällainen. Elikkä yksi nuotti korkeampaan. Me pystytään asettamaan tosiaan tähän pulssidata waveformin perään. Nuotin korkeus. Ja nyt kun ajatellaan, meillä on nyt tämmöinen normaali istuttu 1x, eli normaalilla nopeudella pyörivä biisi, tai pyörii 50 freimiä sekunnissa, niin se, meillä on 50 tavallaan arvoa, mitä tämä sekunnissa lukee, voi lukea yksi nuotti. Niistä ensimmäinen on tässä. Se on tämä 0C, joka tarkoittaa, on niin kuin, tämä on oktaaviasteikolla C2, jos tämä on nyt se vaikka C1, me nostetaan se yhdellä oktaavilla tuosta ylöspäin, me saadaan yhden oktaavin nostolla pieni napsaus sinne alkuun kunnosta. Tämä ei välttämättä hirveän tehokas ole, mutta joskus on tilanteita, että sinne ei tarvitse mitään kauheita Nostaisi muutama oktaavilla, se voi kuulee paremmin. Mikä? Nostaa muutamalla oktaavilla sitä soittoa, että varmaan kuuluu sen. No joo, eikä se tosta panosta. Joo, tehdään nyt kuitenkin tänne. Yleisin tapa on se, että passoon voidaan yhdistää myös passorumpu. Se antaa pikkasen enemmän pelivaraa sävellyshommiin. Ja, silloin kun esimerkiksi lähdetään tekemään passorumpua, niin otetaan tämä vibratto pois. Me ei passossa sitä nyt tässä tarvita. Meillä on hyvä ystävä, tämä kohina-aaltomuoto, joka aina yleensä antaa sellaisen pienen napsauksen sinne alkuun. Se peräköittää mukavasti sitä soundia. Sitten me määritellään tänne wavetableliin. Tänne pystyy määrittämään niin sanottuja absoluuttisia nuotteja, jotka aina soivat tietyltä korkeudelta. Ja annaas tänne. Mutta toivotaan sitä. Ehkä se heittää nyt pulssidataa kaksi kertaa tuolta nuotin korkeudelta ja sitten se palaa normaaliin. Nyt siellä on jo sitten tollanen niinku vähän selkeämpi potkaisu. Sitten rakennetaanpas meille seuraavassa. Rakennetaanpas narerumpu vaikka tänne. Tarvitaan. Sitäpäs. Annetaan sille susteilla arvoksi 6. Mä en hirveesti attakia digeitä itse käyttelen tästä. Mä niitä ohjailen yleensä tuolta patterneista kanavista käsin. Jokainen tekee tavallaan. Lähdetään täältä, pannaan kohinaa alkuun. Tähänkin me tarvitaan pikkasen pulssidataa, jotta siihen saadaan vähän sitä iskupoimaa. Voidaan ihan yhtä hyvin käyttää vähän niin kuin samoja mitä tuossa aikaisemminkin, mutta sitten me päätetään tämä homma vaan kohinaan ja tiettyyn arvoon. Katsotaan miten tämä soi. Ja pulssidata tarvitaan, pulssille arvot tarvitaan myös. Annetaan tälle ihan omat arvot, eli mennään tuonne. Tuo keskimmäinen arvo ehdottomasti, koska se pitää soundin kaikkein leveimpänä. Nyt meillä on se tollanen.
jos me halutaan vähän, että tämä jää soimaan korkeammalta, täältä voidaan nostaa taas tätä tämän aaltomuodon absoluuttista nuotin korkeuden arvoa kunnolla. Ja tätä tässä pikkasen pidemmällä hännällä tämä vaikka tänne. Nyt se on näin. Makukysymys sitten, että kuinka korkealta sen haluaa soittaa. DF on kaikista korkein nyt, mikä kuuluu tuossa. Mikään itse käyttää sitä. Mutta tosiaan rumullahan me ei hirveän pitkään häntää tarvita. Saadaan sellainen nopea juttu. Okei, meillähän täällä nyt sitten jo passo. Lähdetään tekemään ihan tämmöinen nopea raita tänne näin. Isketään, tehdään vaikka tällainen 16 iskun mittainen juttu. Aloitaas mitä me saatiin aikaan. Eli ihan tässä on jo nyt tämmöinen nopea. Tässä on hyvät kopiointi- ja paste-kopiointi. Mennään tuon trackiin, shift-kopiaan, sitten voidaan maalata. No, voidaan tehdä myös hiirelläkin juttuja, mutta mä tykkään itse, että tää on niinku keyboardin kautta hanskassa. Se maalaa tietyt kohdat täältä, kun painetaan shiftiä. Otetaan tosta noin. 15 ekaa, Ctrl-C, ihan normaali tyyliin kopioidaan, sitten Ctrl-V. Ja nyt meillä on tämä sama kuvio täällä koko patternin puolella. Hyvin yksinkertainen. Ja F4 lopettaa soiton. Hyviä kikkoja, millä voi höystää omaa bassolinjaa, on esimerkiksi tekemällä pieniä kaiutuksia tänne väliin. Laitetaanpa näitä teille esimerkin tästä esimerkiksi tässä. Ja nyt tullaan sitten näihin patterniin. Patternista voidaan ohjata tiettyjä juttuja. Ihan samalla lailla, jos käydään täällä F12, tällä nähdään nämä pattern commands. Täällä on, niin kuin näette, 1, 2, 3, XY. Ensimmäinen numero määrittää, mitä ollaan tekemässä, ja sitten seuraavat arvoja. Hyvä tapa tehdä pientä kaiutusta on käyttää attackia ja rikeitä hyödyksistä, varsinkin attackia, tai pienempiä sustain release-arvoja. Tämä on sitten, kun tietylle levelille pääsee hommassa, että niin kuin perusasiat on hanskassa. Tosiaan nämä pattern commandit rupeaa tulemaan varmasti erinomaisen hyvään käyttöön. Tänne kun me laitettiin viittoinen, se meinasi meille attack decayta. Laitetaan ihan sille sitten pieni arvo tuonne, eli se siis vastaa sitä, mikä täällä olisi. Mutta voidaan se hakea vaan samalle soundille yhden kerran vaikka täällä, mutta meidän ei tarvitse muuttaa koko soundia. Tähän heti semmoinen huomio. Silloin kun mä muistin ekan kerran käytöstä Goldrackeria. Vähän PC:llä joskus trackeri on hyvä käyttää, niin sitten tuli heti mieleen, että hetki, että missä tässä on volyymisääntö. Niin tässä ei ole volyymisääntö, vaan kaikki volyymimuutokset täytyy tehdä tuonne soundiin. Esimerkiksi tuo sustainin taso juuri nimenomaan on se. Että jos sä haluat pienemmällä joku toisen saman soundin vähän pienemmällä volalla, niin sun pitää joko tuosta patterin komennon kautta laittaa se pienemmällä, eli overridata tuo, mikä tuolla on. Kyllä. Tai sitten tehdä erillinen soundi kokonaan. Joo, eli jos tää haluaisi sen pienemmän sustain meillä on nyt tää 8A täällä, sitten laitettaisiin tuohon 6 ja vaikka 4. Ja sitten vähän release, silleen, että se soisikin vähän vielä vaikka tollain. Niin. Mutta tää kaikutus tavallaan se tekee hyvää. No. Näitä kun kaiken näköisiä kikkoja, tänne pystyy tekemään tänne trackiin vaikka slideauksia, liuutuksia, mikä antaa hyviä säväreitä. Näytetäänpä tuohon ihan, kun täältä kun asettaa esimerkiksi
no, mä kutsun niitä slide-outsiksi ylös tai alas, mitä näitä nyt on. Tänne tulee sitten tähän arvo, ja se lukee sen tätä speed tableista. Pannaan tollanen arvo tohon. No, niin kuin huomaatte, tällä se vetää sitä hommaa ylöspäin. Täällä määritellään, minkälaisella nopeudella. Nyt se vetää jo aika ylös. Tai sitten slide suoraan nuottiin, senkin voi vaikka näyttää. Senkin voi, no, itse asiassa mä en käytä sitä. Mä käytän sitä sillä, että mä liimaan sen tällä sitten. Tällä sitten, mutta hei, mä en lähde siihen suuntaan. Ei koulukuntia näistä. Mutta hei, lähdetään, että tuntuu, että aika menee ihan älyttömän nopeasti. Tässä vois taas puhella vaikka kuin pitkään. No, mä voisin heittää ne filterihommat ehkä tuossa. Se on niin syvä suoku siihen lähtee, mutta pakko se on melkein näyttää, koska filterimaailma on sitten taas se, että millä oikeasti saadaan aikaan kaikkea hauskaa. Otetaan tähän passoon meille vaikka filteri. Ja nyt kun me lähdetään tätä passoa katsoa, niin ihan samalla lailla kuin täällä wavetableissa, niin tosiaan me ohjataan jokaista, puhutaan frameista nyt tässä, jokaista framea, ja sille jokaiselle tulee aina oma arvonsa, niin me pystytään täältä filterin taulukosta kohdentaa jokaiselle, vähän saman tyyli jokaiselle frameille omanlaisensa filteriarvo. Ja lähdetään yhdistämään esimerkiksi täältä, tässä Nepalahan on useita filtereitä, on low passia, high passia, sitten on näitä yhdistelmiä kaikkia. Sanoisin, että niihin pääsee parhaiten tutustumaan, kun tutkitte esimerkiksi jonkun tekemiä kappaleita. Mutta tehdään tässä nyt tämmöinen yksi. Tässä määritellään ensin filterimuoto. Meillä on high pass tässä, koska meillä on alussa, meillä on tuo kohinanuotti tuossa. Me halutaan, että se on semmoinen raikas ja rapea. Tässä seuraavaksi määritellään resonanse ja sitten vähän kanava, mille se filteri tulee. Meillä on nyt ykköskanava. Ja tämä ykkönen tarkoittaa ykköstä. Me voidaan filteröidä tällä jokaista kanavaa erikseen, miten me halutaan, mutta homma toimii niin, että ainoastaan yksi mahdollinen filterimuoto on käytössä kerrallaan. Niitä voidaan taas sitten vaihdella täältä patternikomentojen kautta suoraan lennosta, mutta otetaan ihan simppeli juttu tähän nyt. Eli tähän me annetaan sitten sille arvo. Pysytään tuossa taas käyrän keskiarvolla. Nyt sen jälkeen me tarvitaankin sitten jotain muuta näille kahdelle, mikä ei antaa sen pienen potkun sinne. Katsotaanpa, mitä meille tapahtuisi pelkälle low passilla. Vedetään tänne ihan tällainen randomi arvo tuosta noin. Niin kuin huomaatte, tämä viimeisin arvo täällä, niin pistäpä oikein alas. Oikein alas. Niin, filtteri siitä onkin. Joo. No mä voisin tehdä tähän pienessä niin sanotun sweepin. Elikkä filter sweep, semmoinen matto, mikä pyöräyttää. Tämä homma toimii ihan samalla lailla kuin tuossa pulssitableissakin. Otetaan tuohon vaikka, no otetaan tuo 60 tuossa arvo. Tipautetaan se tosiaan 55F verran ja alaspäin yksi pykälä kerrallaan tosta. Ja nyt tämä pitäisi jäädä arvoon 0,1, mikä on matalin arvo, ja se pitäisi olla aika matala saami sitten. Se menee jo aika matalaksi pörinäksi. Kuuluuko sieltä mitään edes? Joo. Otetaan sama homma, jätetään se, nyt se jää 8 pyörimään tuolle. Se oli vielä semmoinen kuultavissa oleva arvo. Me voidaan myös tämän jälkeen määritellä tänne
vaikka se, nyt kun se me tiedetään, että tämän swipin jälkeen se jää siihen kasiin, niin voidaan siihen pistää vaikka nelonen vielä perään. Silloin se pyörä hyppää suoraan tehtynä tämän limun 60 kasiin, se hyppää vielä neloseen. Mutta, tai sitten voidaan tehdä tälleen, että se, anteeksi, että se nouseekin sitten sieltä kasista vielä viiden freimin verran yksi askel kerrallaan sitten, no 8 plus 5. Käytetään tässä siellä ihan alhaalla. Se käy siellä ja nousee tuon vitosen verran. Pistetään lisää vielä. Niin se jää tuohon pyörimään. Sitten meillä on täällä muitakin arvoja, esimerkiksi B-nolla, joka on low passing ja oliko se tänne band, mikä tää nyt oli, niin band passi yhdistelmä, niin tää on tämmönen perinteinen niin kunnon pörisyttäjä, kunnelkaas. Tietenkin me pitäisi saada vähän lisää kovaa tuolta, niin saataisiin oikein kunnon pörinä taloon. Katsotaan. Tässä on oikeastaan matalin frekvenssi, mitä 6-nepalla irtoaa. Tätä kun yhdistää eri soundeihin ja sitten tuohon filterin pulssitataan, niin näillä saa aika meheviä pörinöitä aikaa, mutta kun on isolla PA:lla tätä, kun tarisuttaa aikansa, niin rupeaa jo tekemään pahaa. Mutta hei, se siitä. Jätetään tää täällä low passilla ja annetaan olla vaikka tolle, että se pyörättää sinne. Okei, tehdään tää vielä. Me voidaan nopeuttaa sweepia. Otetaan tosta vaikka 10 kertaa, mutta 60 otetaan vaikka nyt 8, niin nyt se riippaa 80 ja vaikka 4, mistä se lähtee. Nyt se ottaa 10 kertaa 8 pois, se tekee nopeamman sweepin. Ja tämmöinen nopea sweepi on aika hyvä sitten tämmöisiin niin kuin nopeampiin passokuvioisiin. Mutta silloin, nyt kun meillä on, huomasitte, että meillä on passossa filteri, mutta meillä ei snareissa ollutkaan filteri. Me tarvitaan snareenkin filteri sitten. Lähdetään tekemään sillekin oma teipoli tänne. Ja otas, uusi data tarvitaan myös tuolle snareille. Otetaan tuosta sama homma. Ensimmäinen, kun meillä on täällä snare-datassa on kohinaa, annetaan kohinalle sellainen selkeä high-passi tuolta, että se saa sen kivan napsauksen. Eihän sitä käytetä, mutta laitetaan se olla tossa. Mutta kyllä se siitä, kun katsos tosta. Sitten me käytetään tässä, tai voidaan käyttää tosta. Otapas, mitä se näyttäkin. Ihan high-passilla voidaan ottaa tämmöisiä matalia arvoja täältä, kunhan nyt saadaan vaan se ohjattua täältä oikeaan osoitteeseen. Mutta nyt kuulette, nyt ei paljon tapahdu mitään. Vaikka meillä on high-pass filter täältä, mutta nämä matalimmat arvot toimii aika hyvin. Toimii jo vähän sitä runsautta pois. Näetäs nyt vielä, että mikä rivi kohdistuu mihinkin wave-arvoon. Joo, eli tässä on tämä eka. Sitten ensin kohina tommonen yksi rivi. Sitten meillä on tämä pulssitatalla tämä absoluuttinen nuottikorkeus A7. Se lukee silloin seuraavaksi tämän. Ja seuraava nuotti, tämä pulssitatalla absoluuttinen nuottikorkeus 98, se lukee tämän seuraavan. Ja sitten meillä jää vielä tämä 80, mikä meillä jää soimaan, tämä kohinanuotti korkeudelta DF.
se jää nyt tähän 0,2, mutta me voidaan laittaa sille vielä vähän korkeampaa. Tai semmonen kivempi tota, isketään tänne yksi vielä. Esimerkiksi tää on nyt sitten sille viimeiselle kohinalle. Onnas vähän tänne, nyt kuulet. Otetaan sitten joku syy, miksi sä initialisoit tuon filterin 3 kertaa samalla arvoilla tuohon. No ei, no siis tää on tottumus. No tää on tottumusjuttu, koska sitten näitä voi vaihdella sitten tästä. Voi iskeä tänne erilaisia arvoja, mikä miellyttää. Et sitten on helpompi lähteä taas niinku muokkaamaan juttuja. Mutta editori on myös siinä mielessä erinomainen, että jos kesken sulla on kappale, sulla on tää, tuntuu, että se on täynnä, mutta sun täytyy tehdä sinne keskelle korjauksia, niin tää seuraa mukana. Tää seuraa mukana, elikkä tuota, esimerkiksi katsotaanpa sitä, niin kuin näette, jos mä liikunnan tätä filterdataa, niin sun sorme ei näe kukaan. Ei, mutta sorretään, niin kuin näette, niin filter-teimun täällä, se seuraa mukana tuosta. Elikkä on aika hankalaa saada hukattua niinku dataa, jos ei ihan niinku sekoile tuolla. Mutta nythän meidän tuosta vähän. Hyvin yksinkertainen kuvio saa tänne tehtyä. Ja sitten, kun meillä on vaikka tämmöinen kuvio, otetaan tuosta toi seuraava pätkä käsittelyyn. Maalataan se. Me voidaan muuttaa korkeuksia. Täältä Shift Q nostaa aina yhden nuotin kerrallaan. Ja Shift W nostaa oktaavin kerrallaan. Ja Shift S laskee sen. Mutta katsotaan esimerkiksi näin nyt. Nyt nousee. Ja täältä vaikka sitten väännetään alaspäin tuosta, niin teillä on tämmöinen. Ihan tämmöinen nopea kuvio tuossa. Sitten tarvitaan arpeggiot meidän täytyy ehdottomasti käydä tässä nyt läpi palkossa, mutta meillä aika juoksee ihan hyvästi. En ole yhtään niin kärryen paljon kelloa, mutta me tiedetään, että Nepalla, jos halutaan tehdä sointuja yhdelle kanavalle, meillä ei ole näitä kanavia hirveästi käytössä, niin me joudutaan soveltaa. Silloin me joudutaan tekemään niin sanottu arpeggio soundi, joka pyörittää nopean tahtiin tota nuotteja. Otetaan tänne ihan tämmönen ja laitetaan taas wavetable. Tehdään ihan tällä sahamuodolla tänne tota, valitaan se tosta. Me voidaan tähän jo asettaa vaikka, no annetaan se olla nolla, mutta sitten laitetaan tähän näin. Nelonen, pari tota, absoluuttiset nuotit ja sitten laitetaan luuppi tuohon. Ihan tämmönen, nyt tää on niin yksinkertaisimmillaan mitä on, mutta tää ei nyt vielä kuulosta kauhean hyvältä tää, mutta pannaan tänne, eli 0D. Eli tossa on nyt siis 2-1, eli siis sitä samaa alta ja 0-0 tarkoittaa, eli sitä nuotia, mitä sillä hetkellä soitetaan. Seuraava nimi on 4 nuottia ylempää kuin se, millä sitä soitetaan, sitten on 7 ylempää. Eli se on ihan puolesta tuulisoitu siinä. Ja sitten se luppaa alkoi. No. Nyt se on aika nopea, mutta kun me halutaan tehdä tota... Se on tässä vähän ylempää, että se kuulostaa. No, kannas vielä ylempää sen. Ja ihan niin kuin kuulet, elikkä
huomasitte jo kuinka se hakee näitä juttuja, mutta se pyöri ihan liian nopeasti. Ei se kuulostanut ollenkaan hyvältä. Jatketaan tuolla 2.1. Otetaan vähän happea tuohon juttuun ja pyöräytetään tuohon 0E. Me tehdään pienet viiveet tänne. Sillä että se viipyy aina yhden freemin enemmän, aina sen yhden notin korkeuden kohdalla. Mitä kuulostaa jo tältä? Hidastetaan vielä. Vieläkin laitetaan. Elikkä tossa on niinku sekin juttu. Sitten tämähän voi jatkaa vielä esimerkiksi, että se menee vielä korkeammalle ja sitten se tulee vaikka vähän takaisin alaspäin. Keyboardin vieressä. Silloin on aika helppo alkaa hahmottelemaan vähän jonkinlaisia sävelkulkuja sitten siihen. Mutta katsotaan mitä tapahtuu. Tässä oli nyt vaan ihan raasti tuossa päällä. Mutta niin kuin kuulette, mehän tarvitaan tähän seuraavalle toinen soundi. Entä jos me laitetaan se vaan sama soundi tuosta niin kuin siirrytään D-dubriin. Se alkaa kuulostaa flexibiisille. Ei. Haista. No, mehän voidaan tehdä tähän joku höystö. Laitetaan siihen. No, mehän tarvitaan totta kai mollisointu tähän nyt sitten. Laitetaan vähän samoja arvoja. Ja otas copypaste siitä, tarvitko valmiiksi? Mitä? Laita copypastella siitä vaikka. Joo, mutta eli haetaan tämä wavetable täältä, me maalataan täältä, shifti pohjaan taas ja maalataan ja shifti C ja shift V tästä. Nyt meillä on kopioitu tämä täältä, tehdäänkin tänne mollisointi. Eli 14 on sitten tuo meidän wavetable. Pulssidataa me ei tarvi, koska meillä on semmoinen soundi, joka ei lue 600. Katsotaan, mitä tämä nyt kuulostaa. Täysi arvoitus. Siis kuulosti ihan samalta, koska se oli sama nuotti. Vaihdetaan tuohon. Eihän se kuulosta mitään, mutta jätetään tuohon. Sitten tänne voimme tehdä esimerkiksi tälle nuotille pienen attack-homman, eli se nousee tuolta. Ja kun meillä on tämmöinen nouseva nuotti, ja missä on gate päällä, niin pannaan gate-bitti pois tästä päältä, niin se silloin tulee release voimaan, kun tämä täältä merkkaa. Me painetaan enteriä. Enteri kertoo, milloin gate-bit is off. Eli kun tuossa on enteri ja paita tulee tuon viimeinen tonne, se hyppää suoraan tuohon releaseen sitten. Kyllä. Joka on C-eksi nyt määritelty. Jos ei sitä ole asettanut täällä wavetableissa. Mutta esimerkiksi niin kuin rummuille se on hyvä asettaa, koska kyseessä on lyhyt, terävä soundi. Silloin se kannattaa asettaa suoraan tänne niin, että se lukee sen releasin sitten suoraan. Sitten. Nyt tässä on käyty jo näitä. Katsotaan tänne joku hauska liivisoundi vaikka kyllä. Tuonne. Haetaan sille wavetable. Pistetään triangelia tosta. Sitten. Se ei tarvitse pulsea. Pikku delay. Tälle me halutaan se
vibraattor, laitetaan se vaikka hakemaan tuoketoon. No. Ja sitten meillä on kolmas kanta. Sitten aina kun saa, mutta tämä kuulostaa ihan kamalalta tämä juttu, anteeksi, mutta tosiaan vähän tällainen varsinaista sävellystyötä tähän tässä nyt ei tehdä, mutta... Nakkas viini soittaa sitten kaiku vaikka sitten sen toiselle mallille. Joo, tehdäänpä itse asiassa, se olikin hyvä juttu. Nyt tarvitaan tätä... Niin, puhutaanko nyt, haluatko sä viinikaivun kaivun vai sellaisen joku kuviokaivutuksen? No tehdäänpäs tämmönen pieni plug soundi tänne, vaikka pyöräytetään se tosta noin. Haetaan wavetable ja tosiaan nyt yhdistellään pikkasen täällä näitä wavetableita ja laitetaan tämmösen plug soundiin, pistetään siihen vähän pulsea ja sawtoothia ja sitten vaikka triangelia. Ihan tämmönen nyt nopea basic. Tehdään tänne kuvio. No. Ihan tämmönen nopea päräytys tällä. Mä en ihan väärällä luoteen. Tosi. No niin, toihan nyt ei itsessään kuulosta kauhean ihmeelliseltä. Annan toi takas tuon C. Sitten ruvetaan tällä ei ollut pulssidataa esimerkiksi säännetty ollenkaan. Soundin ei tarvitse orjallisesti niin kuin totella aina sitä pulssidataa, mikä sille määrätään. Se tekee sen, jos me asetetaan se tässä että täällä on 0,7 tälle vapaana, laitetaan se. Se nyt on vaikka noin ja ihan tuommoinen perusarvo tosi. Ja silloinhan se pyörittää tätä ruutua tai tätä kuviota tällä. Mutta me voidaan tehdä tänne semmoinen pulssikuvio, joka elää jatkuvasti. Se tekee myös eläväksi tämän kuvion. Elikkä lähdetään vaikka ihan tuolta vaikka ykkösestä ja näette miten tämä homma toimii. Tehdään ihan tämmöinen pulssikierto. Eli tämä nostaa pulssia niin kuin yhden pykälän aina kerrallaan. Ja sitten ja luuppaa siihen takaisin tuossa, eli FF lopettaa tuon rivin ja sitten on tässä on vielä 0A sitten hyppää taas pykälän. Eli se on jatkuva kierto. Mutta niin kuin täällä on sitten patterikomento, me haetaan nyt tällä ysillä, joka meneekin tonne. Eli se hakee täältä nyt jatkuvan datan tolle. Kuulokas. No. Niin meillä ei ole tarpeeksi tässä pulsea, että se kuulossa. Annapas. Me tehdään pelkään pulsalta. Otetaanpa lisää dataa ja vähän ehkä välimmät arvot tuolla. Elikkä niin kuin huomaat, nyt se ottaa täältä aina kiinni tähän. Poistetaan se. Eli tällä lailla saadaan tavallaan se datan kierto jatkumaan pitempään. Sillä saa monenlaisia eläväisiä juttuja aikaan. Mutta sitten tehdään pieni kaiutus tälle.
Voidaan tehdä tämmöinen hyvin yksinkertainen kaivos. Juttu, mistä itse tykkään. Otetaan tuon vieriselle patternille ja tehdään sille oma vaikka tämmöinen kaikusaamerio. Tykkää sitä attackia käyttää siinä. Ja ihan tuolla sootuutilla, sahasoundilla. Laitetaan tuohon seiska, soundi mikä tehtiin. Välttämättä ei tarvitse edes soundiarvoa enää, jos se ei vaihdu. Jos se määritellään täällä alussa, niin sitten se pysyy. Toivottavasti. Sehän kaikui ihan mukavasti. Tunti täynnä. Joo. Katsotaas ihan mitä tommonen kuulostaa tämmösen bassolinjan päällä. Tekee aika nopeasti eri säväyksen. Ja näitä kaikujuttujahan pystyy vähän niin kuin salakuljettaa biiseihin sitten melkein rakoon kuin rakoon, kun vaan rakentaa juttuja oikein. Niin, mutta se on sitten niin kuin ehkä next level touhuja, sanoisin näin, että itse on GoTrackerin kanssa, mä löysin tämän 2009 vasta, mutta tässä on 10 vuotta tullut painittua ja en edelleenkään väitä, että tietäisin tästä ohjelmasta lähellekään kaikkea. Mutta se, että minkälaisen käyttöön tämä on itselle löytänyt ja mitä täällä on saanut aikaan, niin on se hirveän paljon vaatinut sellaista niin kuin innostuneisuutta. Ja sitä tämä homma vaatii ja pitkäjänteisyyttä. Ja tosiaan Nepala musavääntäminen, se ei ole helpoin tie tehdä musiikkia, mutta on varmasti yksi mielenkiintoisimpia kyllä, että itsekin trackeria tullut aikoinaan väännettyä enemmänkin. Onko jollain jotain, mitä haluaisit kysyä, jolla ehkä osaisit vastata? Näistä voisi tietenkin jutella vaikka kuinka pitkään ja kauan ja hartaasti, mutta jos oikeasti jollakin on joku juttu, niin haluaa vastauksia ja ajattelen, että sieltä voisi muitakin kiinnostaa, niin antaa palaa vaan. Mä koitan. Joo. Ei tää ei ollut tyhjentävä. Musta itse tuntuu, että tää oli vasta pintaraapassut. Mutta se, että kun itse jotenkin... Näytässä vähän heikki, sun salin valmistelusta jotain. Mitä saa odotippausta siinä, että miten tästä voisi eteenpäin, jos haluaa trackerilla, niin PC-trackerilla helpolla ottaa toista samplet vaan ja tehdä niillä omat. Niin, no joo, hei, tehkääpäs. Tämä on vähän vaikeampaa tässä. Tehkääpäs niin, nimittäin pari jannua on semmoiset kaifarit kuin Stinsen ja MCH. He on jakaneet omat pakettinsa tuolla CSDBn puolella. Löytyy Stinsen tai MCH:n nimellä löytyy kyllä. Ja esimerkiksi katsotaan vaikka tätä MCH-pakettia. Täällä on niinku valmiita biisejä, täällä on hänen tapansa tehdä juttuja. Ja näitä on oikeastaan ihan hauska katsella, kun on niin monta kunnon säveltäjä, niin on myös erilaisia tapoja tehdä juttuja. Mutta täältä löytyy MCH:lta aivan mahtavia soundeja. Soundeja, jos haluaa päästä niin kuin helpolla. Tuossa panna se tuossa. Täällä on ihan... Ja tämmönen biisi tosiaan täältä. Shift F1 saadaan toi. Näette kaikkia patterneista on aika paljon arvoja ja tapahtumia.
kuulosti vähän autolta. No, katsotaan. Paljon tutkittavaa materiaalia ihan sillä tavalla itsekin aikoinaan, kun saan esimerkkikappaleita. Kannattaa opiskella niitä, käydä vähän läpi, mitä ne tekee ja muuta. Ja sitten sieltä rupeaa pikkuhiljaa, sit löytyy vähän niitä kikkoja, että miten joku on tehnyt. Ja sitten sä ehkä löydät sieltä sen oman juttus, miten sä teet jonkun toisen jonkun jutun. Ja tietenkin aikahan sitten on se, mikä sitten vähän muovaa. Muovaa sitten, että minkälaiseksi se oma soundi muodostuu. Niin siinä vaan väkisin käy, että se sieltä jossain vaiheessa sitten löytyy. Mutta kehotan kyllä kovasti tutkimaan ja tekemään ja hakemaan sitä omaa soundia. En mä oikein osaa nyt tiedä, että onko meillä aikaa edes laaritella tässä näin hirveästi. Jokaisella tekijällä varmasti on ne omat juttunsa. Siitä voisin mainita tosiaan vielä, että GoTrackerillä pystyy tekemään näitä moni multispeed-juttuja. Esimerkiksi ihan tuonne jopa 16, mutta en mä nyt suosittele semmoista kellekään. Tuplaspiiliä miten tullut tehty jonkin verran. Sehän tarkoittaa sitten vaan sitä, että se niin lukee vaan sitten sitä soundidataa tuplasti nopeammin, jos on tuplaspiilillä toi biisi tai nelispiilillä. Mutta se taas vaatii sitten erilaista soundien hallintaa, mutta sillä saa hyvin erilaisia tuloksia sitten aikaan. Taitavissa käsissähän se on sitten oma juttunsa, että just eilen kuulin taas yhden mielenkiintoisen 8-speed-biisin, jota en tiedä, saattaa olla, että tekin kuulette sen tänään. Ei ole meikäläisen käsillä, mutta tosiaan kehotan kyllä ensin ottaa toi ihan norminopeuden haltuun ja sen jälkeen lähteä sitten ehkä jossain vaiheessa tsiikailemaan multispeed-juttuja. Kyllähän se säveltäminen on pitkälti sitä, että ei sitä kukaan pysty niin kädestä pitäen niin kuin näyttämään, että se on. Siinä pitää pureutua itse sinne aika syvälle siihen työhön ja sieltä sitten löytyy se oma kädenjälki. Mitäs kello? Kiitoksia. Mä lopetan oman osuuteni tähän, jos ei jollain ole. Kiitoksia.